Tervehdys. Kyllä se niin kuulkaas taitaa olla, että jokaisen opiskelijapolven vuorollaan on heräteltävä nostalgisia ajatuksia vanhan valtauksesta. Ja niin nytkin, kun Helsingin yliopiston opiskelijat ovat vallanneet yliopiston päärakennuksen ja haluavat tällä tavoin osoittaa mieltään tai ainakin näyttää vastustavansa suunniteltuja leikkauksia opiskelijoiden asemaan. Tämä mielenilmaus sinällään oli jo yliopiston johdonkin tukema, mutta vaikeaksi tilanne muuttui vasta sitten, kun kävi ilmi, että maanpuolustuskurssiyhdistyksellä on Helsingin yliopiston päärakennuksessa tilaisuus, johon on saapumassa puhumaan itse tasavallan presidentti Sauli Niinistö muiden muassa. Tässä Korkki TV pohti jo sellaistakin kompromissia, että olisiko opiskelijat voineet väliaikaisesti päästä Niinistön Helsingin yliopiston juhlasaliin ja mennä itse siksi aikaa valtaamaan valtioneuvoston linnan. Nimittäin jos on asiaa maan hallitukselle, niin saattaa olla, että siellä valtioneuvoston linnassa kuuluisi paremmin tai menisi paremmin perille, mutta tästähän päästiin sitten, kun Helsingin yliopisto teki itsensä kanssa kompromissin ja salli opiskelijoiden jatkaa mielenosoitustaan iltatilaisuuden ajan. Samaan aikaan toisaalla ammattiyhdistysliike on tällä viikolla käynnistellyt tunnin työnseisauksia, jotka kiertävät eri puolilla maata. Tunti sinänsä ei vielä ketään tapa ja on tietysti mielenilmauksenakin aika maltillinen, mutta hiukan epäselvä tilanne on, kun AY-liike on sanonut, että he haluavat tulla kuulluksi. Samaan aikaan pääministeri Orpo ja työministeri Arto Satonen lupaavat aitoa vuoropuhelua, mutta toisaalta sitten valtiovarainministeri Riikka Purra julistaa, että ei tällä puolella puntti tutise. Saa nähdä, minkälainen syksy tästä sitten on luvassa. Sitä on turha käydä tässä sen kummemmin arvuuttelemaan. Mutta jos noin ylipäätään on sellainen yleinen viisaus ollut, että valtiovallan ei kannattaisi kovin pontavasti lähteä sekaantumaan työmarkkinakiistoihin, niin mitä pitäisi ajatella tästä touhusta? Amerikassa siellä kaikki on suurempaa ja niin tässäkin hommassa, nimittäin kun teräsvyöhykkeen autoteollisuuden työntekijät lakkoilevat, niin eikö sinne ensimmäisenä rynnistä paikalle Yhdysvaltain presidentti Joe Biden tukemaan vaatimattomia 30% palkankorotusvaatimuksia. No mikä siinä, lätkästään sinne kunnon korotukset, niin eiköhän Uudenkaupungin autotehtaan kilpailukyky kummasti kohene. Stockmann, tämä tavarataloketju siis, kaavailee ei niinkään tavaratalon, vaan emoyhtiön nimen muuttamista Lindexiksi. Tämä on siitä huolimatta saanut helsinkiläiset vähän ilakoimaan sillä, että pitäisikö jatkossa ryhtyä sopimaan treffejä Lindexin kellon alle. No Korkki TV menee tässä asteen pidemmälle ja ehdottaa Stockmannin nimen suomentamista, nimittäin jos Stockholm on suomeksi tukkisaari, niin Stockmann voisi ottaa nimekseen sitten tukkimies, nimittäin siinä saisi kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Saman tien tulisi myös firman kirjanpito kuntoon. No, tätä on pidetty sitten yhtenä esimerkkinä siitä, että Helsingin keskusta näivettyy, ja tottahan se on, että tuo Stockmannin tavaratalo on pikkuisen syrjässä, että auttaisiko tähän näivetykseen sitten se, että hyvä hallitus voisi kehittää jonkun syrjäseutulisän Helsingin keskustan tueksi. Tai sitten jos ei hallituksesta löydy apuja, niin ehkä oppositiosta voisiko esimerkiksi keskustapuolue ottaa Helsingin keskustan sydämen asiakseen. PMMP. Yhtyeen paluu on herättänyt lievää hämmennystä, nimittäin kun ensin myytiin loppuun PMMP:n paluukeikka Helsingin Olympiastadionilla, niin nyt on sitten paljastunut, että PMMP esiintyy jo 2 kuukautta aikaisemmin Seinäjoen Provinssirokissa ja myös Turun Ruisrokissa ja Joensuun Ilosaarirokissa, joten ehkä sinne Stadikalle jää sitten se festareista palautumiskeikka noin niin kuin rankan festarikesän jäljiltä, menee ja tiedä, mutta sinällään Korkki TV huomauttaa, että
puhe paluukeikoista tuntuu vähän hassunkuriselta. Nimittäin lauantaina 50 vuoden tauon jälkeen Tampereen ylioppilastalon lavalle palaa Koitus Int. Tai Koitus Int Revival. Mä taivalsin läpi tuulen ja tuiskun. Sun puute